No niin, morjesta vaan kaikille. Se on Makkeets täällä tekemässä pitkästä aikaa teille kommentaaria. Ja tosiaan niin, syy miksi ei ole tullut videoita on ollut se, että mä en ole vaan jaksanut pelata Ghostia. Tai no mulla on tästä ihan sairaasti gameplaytä. Tai itse asiassa ihan helvetisti, mutta mä en vaan ole jaksanut tehdä videoita. Et mä oon nyt ollut pari päivää tosiaan kipeänä. Sit mä oon pelannut jotain NRiä justiinsa, kun mä kyllästyin Ghostiin. En mä jaksanut tehdä videoita. Et mulla on nyt viikko ollut melkein jo pelaamat Ghostia sillä kunnolla. Ja nyt voisi taas katsoa viikonloppuna ja lomalla ylipäätään, kun jos jaksais vähän enemmän pelailla, mutta siinäkin lomasta menee paljon just, että kavereitten kanssa tällainen yli menee yöksi tai jotain vastaavaa, chillaa niitten kanssa. Ja niin, jotain just tämmöstä perus. Mutta niin tää gameplay tässä taustalla on toi 45 gunstreakki Honeypatcherilla. Ei mikään maailman isoin gunstreakki tai mitään, eikä tosiaan kaukana siitä. Mutta tosiaan niin mä olisin olettanut, että mä saan isomman. Mutta kun te näette, kun mä kuolen tossa, niin mun mielestä mä en ymmärrä miksei ne kudit osunut. Että ei mun aimi siinä niin hirveästi kussu. Kyllä mä myönnän, että se kusi siinä pikkasen. Mutta siis kyllä mun mielestä miksei se ottanut edes yhtäkään hitmarkeria. Mä olin vähän yllättynyt siinä, että oliko se sitten joku lagi vai mikä se oli, en mä tiedä. Vai oliko se vaan mun mielestä skillistäkin, se on mulle ihan sama. Ja sitten tosiaan niin tässä on 78 tappoa spessuilla. Ei oo mun eniten tappoja, että mun eniten on tällä hetkellä 84 spessuilla. Ja assaulteilla mä en tosiaan oo vetänyt pelin vissiin joskus ihan ekoilla viikoilla pariin otteeseen, mutta en oo silloin kun siis Ghosti tuli, mutta en oo sen jälkeen vetänyt. Mutta tosiaan niin mennään tähän itse topikkiin, että mä oon tässä 2 minuuttia nyt selittänyt jotain random paskaa. Mutta tosiaan niin mä ajattelin puhua siitä, kun niin ihmiset puhuu, että kodi on nyt tän Ghostin myötä ja ylipäätään BO2 jälkeen kun se tuli, niin kuolemassa, kuollut, mitä nyt sitten haluaa sanoakaan. Mutta ja nytkin kun tää Titanfall tuli, niin mä oon vähän tää on vähän tämmönen jännä juttu, että mä oon kattonut Titanfallista muutaman gameplayin kun muut on pelannut. Just joku Viigali, oliko se 43 gunstreakki kun mä katsoin siltä. Tai mikä striikki se oli, en mä tiedä oliko se gunstreakki, mutta kuitenkin. Niin mä en oikein tajua sitä, se on vähän sekava peli mun mielestä. Siis se on ihan hyvän näköinen peli, siis joo. Siis näyttää hyvältä, mutta sit taas, että se korvaisi kodin, niin mä en voi siis uskoa se jotenkin. Se on valitettavaa, että jos kodi kuolee, koska se on semmonen pelisarja, mitä mä rupesin kunnolla pelaamaan, pelannut sitä. Mitäs mä sanoisin tästä äkkiseltään? No sanotaan nyt, että yli 35 päivää. No sanotaan melkein 40 päivää. Joo, noin 40 päivää ehkä siinä jossain. Oon pelannut siis kaikkia kodeja yhteensä. Et mä oon pelannut mun mielestä aika paljon, mutta ei se nyt kyllä nyt tiedä jotain, joka on pelannut lähemmäs 100 päivää yhteensä kaikkia kodeja. Mutta siis 40 päivää vähän vajaa. Niin se on mun mielestä aika paljon. Niin kyllä mä tiedän, mitä tälle kodille on käynyt. Mä oon pelannut siis BO1, BO2, COD 4, World at War, MV2, MV3, Ghostia. Mä tiedä, onko näitä, mitä mä olisin muita pelannut. Mutta mä aloitin MV3, se oli mega kodi. Ja mä ostin sen pari kuukautta ennen kuin BO2 tuli. Eli mun odotukset BO2 oli aika isot. Mä petyin siitä, koska suuri osa mun kavereista sai sen tyyliin 3-4 kuukautta myöhässä. Tai siis pari kuukautta myöhässä. Kun se julkaistiin, mä sain sen heti julkaisuna. Sitten oli tylsää pelata aluksi, mä pelasin sitä paljon soolona. Mä rakesin siinä, koska siinä oli partuja. Mä en pärjännyt niitä vastaan, kun mä en ollut silloin vielä niin hyvä kodissa. Nythän mä menin pelaamaan sitä, niin se on tosi helppo peli, mutta ei se ole silti mun mielestä Infinity Wardin kodeihin verrattuna. Treyarchin kodit on mun mielestä ollut aina paskempia. Mä en oo ite tykännyt niin paljon, mutta se on tietty makuasia. Ja nyt kun tää mikä vitun onko se Sledgehammer, on se kai, niin rupee tekemään sitä kodia, niin nyt niillä on aikaa enemmän tehdä, että niillä on nyt se 3 vuotta aina aikaa. Et mä odotan seuraavaa kodia, mikä tulee Sledgehammerilta nyt 2013. Ja jos mä nyt oikein on kässänyt, se ei vittu ole VO3
3 tai Black Ops 3, kun kaikki sanoo, että se on Black Ops 3, koska siis miten helvetissä se on Black Ops 3, jos Treyarch tekee Black Ops-sarjaa, Sledgehammer aloittaa helvetti uuden sarjan. Siis niin kuin ihmiset, nyt käyttäkää järkeä kun mietitte tätä. Mä oon kuullut, että jos Sledgehammer tekee sen Black Ops 3, mä oon sillai, ei vittu facepalmaan saatana, ettekö te oikeesti tajua? Ei millään pahalla niille, jotka noin väittää, mutta jos te saatte mulle hyvät perustelut tosta, että Sledgehammer tekisi Black Ops 3, missä ei kyllä olisi mitään järkeä, koska Sledgehammer ei ole auttanut missään suhteessa Treyarchia. Ainakaan mun tietojen mukaan, että se on niinku tietääkseni auttanut Infinity Wardia tyli jossain MV3, mutta ei missään Black Ops 2, Black Ops 1, World Warissa. Niin ei mua, niinku, toi on aika huono sillain niinku sanoa tolleen, mutta en mä tiedä. Mutta tosiaan niin mun mielestä siis kodi ei kuole, koska tai siis kuolee sillä tavalla, että varmaan just aika moni lähtee Titanfalliin. Mutta kyllä mä uskon, että vielä nyt ainakin tässä sanotaan Sledgehammer tekee ainakin yhden kodin. Sitten tekee Treyarch ja Infinity Ward. Ja mä veikkaan, että vielä niin 3 kodia tulee ennen kuin sit se voi olla sillä niin käy niin kuin halolle. Eli yksinkertaisesti kukaan ei vaan jaksa enää pelastaa. Kyllä mä uskon vielä 2-3 vuotta kodin kestävän niin kuin sillä, että sitä pelataan suutkot paljon. Mutta en mä tiedä, siis kodi on vaan jotenkin, se on lähellä sydäntä mulla ollut aina. Et sitä on ollut kiva pelaa ja tällainen. Se on niinku, en mä tiedä, se on jotenkin, siis se on vaan semmonen peli, mitä mä jaksan pelaa. Et jos mä en, niinku, se on ihan sama mikä peli se on. Jos mä vaan tykkään sitä, niin mä pelaan sitä. Niinku, ei siinä ole mitään. Niinku, kyllä mäkin varmaan Titanfallin ostan, mutta mä veikkaan kyllä, että en tuu pelaa läheskään niin paljon kuin jotain tyyliin Ghostia tai jotain. NRiäkin pelaa varmaan enemmän, koska NR on vitun siisti peli. Ja tosiaan niin, jos joku, joka niin, ei niinku pelaa munkaan normaalisti ja haluaisi tulla mun pelaan boksilla munkaan just jotain Ghostia, ehkä MP3, ja nyt kun mä ostin kaverilta, sain Femmalla ton Black Ops 1, niin mä voisin itse asiassa kokeilla siinäkin jotain, vaikka 100 plussaa tai jotain, niin sais teille sellaisen gameplayn, se on sen kiva. Niin saa addaa tuo Xboxilla Mr. Dead Streak, kaikki yhteen, M isolla ja sitten se D siitä. D-sanasta isolla, muuten kaikki pienellä, niin saa addaa jos haluaa. Jos ei oo, niin, mun kaveri ja niin. No, ei mulla varmaan nyt on melkein 8 minuuttia vissiin puhunut tässä, mutta no toivottavasti piditte tästä kommentaarista. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro. Good job. Report to command for debrief.